Moro Saara täällä taas ja vielä ollaan Israelissa ja tänään me ollaan menossa Kuolleelle merelle ja sit Enkedi, se on semmonen joku luonnonpuisto tai joku missä on vesiputouksia. Mutta Kuollutta merta mä otan tosi paljon, siellä mä oon kerran käynyt joku 2 vuotta sitten ja se oli kyllä tosi uskomaton kokemus ja nyt me ollaan katsottu netistä vähän eri paikkoja siellä niinku eri puolellista merta, siellä on hienoja paikkoja, toivottavasti löydetään ne, mut mä oon kyllä tosi innoissaan tästä päivästä. Siis me lähdettiin etsiin vesiputouksia tänne, me päädyttiin koulun pihaa. Mä en tiedä, onko sitä tyyliä hylätty vai miksei täällä ole ketään, kun nyt on arkipäivää. Ihan kivat maisemat kyllä koulusta ainakin. Tuolla on Kuollun meri suoraan ja tällaisella korkealla vuorella. There is a water company. Yeah, you go all the way up. Meillä missä sun lippu tänne on? En tiedä, me ei kysytty lippuja kukaan. Miten me tultiin tänne? Sniikattu ja avoimesta portti. Jep, tää pitäis maksaa jotain tän reitin, mutta ei me oikein ymmärretty mistä ne liput saa ja mitä ne maksaa, niin käveltiin nyt sit sisään ja nyt mennään kunnan turistireitillä. Vihdoin ensimmäinen vesiputous löydetty, onhan näitä etitty jo kauankaan. Kauan. Aika kauan, mutta tää on ihan hieno. Pääsee vähän virkistyy, tässä on tullut ihan hullu kuuma, kun täällä on tänään 30 astetta melkein lämmintä ja ollaan haikattu täällä pitkin näitä vuoria ja mitä nää nyt onkaan. Niin. Finland. Wow. Yeah, Finland. Hi. Hey Finland. Hei. Kuuma on tullut, niin kyllä kelpaa mennä virkistyy tollaseen pieneen putoukseen alle. Huhhuh. Toi virkisti todella paljon ja tuli kunnon niska hierontaa. Ai ei että. Ei yhtään, tuntui niin hyvältä. Lakkaat alkuun oli ihan mahdotonta löytää niinku vesiputous täältä. Mut nyt täällä on niinku ihan joka paikassa ollut. Täällä on varmaan 10 putousta. On kyllä ollut ihan vaikuttavia. Tää on kyllä yllätti positiivisesti, että täällä on näin vihreitä ja tällaista, ihan tämmönen sademetsä tuntuma, vaikka ollaan Israelissa. Tässä on vissiin viimeinen putous vielä. Käydään kattoo. Pistetään droneen vähän ilmaa vielä ja sit sen jälkeen mennään sinne Kuolleelle merelle. Todella upea. Mikä tää paikan nimi oli? David Waterfall. Tulkaa käymään Israelissa, jos ootte ihan Kuolleen meren lähettimillä. Todella upea paikka. Oli tosiaan oikein hyvät noi vesiputoukset ja oli parempi mitä me ehkä odotettiinkin. Oli oikeesti. Me katsottiin IG-kuvia paikasta, niin porukalla oli niin huonoja kuvia. Mä ajattelin, että siellä on pari jotain ihan snadia vesiputousta, mutta sitten kun meni paikan päälle, niin oli kyllä. Joka paikassa oli putouksia, ne oli tosi hienoja kyllä monen. Toi on tosi erilainen mitä täällä niinku muuten Israelista ympäristö on. Tässä kun me ajellaankin, niin tää on pelkkää tällaista aika kivistä ja vuorista. Niin sitten toi oli sellaista vähän vehreämpää, niin se oli kyllä tosi kiva. Vähän pääsi tuossa uimaan jo putouksilla, mutta nyt päästään ihan kunnolla uimaan. Mennään Kuolleelle. Kyllä. Sitä on odotettu. Paljon odotettu. Kuollut meri, täällä ollaan taas 2 vuoden jälkeen. Tää on kyllä niin maaginen paikka, sitä ei pysty oikein selittämään, kun menee sinne veteen ja ei vaan pääse oikein veden alle. Se on tosi hämmentävä tunne. Tää vesi on siis vaan niin tyyntä. Ei missä on näin tyyntä vettä. Ihan kuin taivaalla ja maalla jos mitään rajaa. 10 kertaa enemmän kuin normaalissa merivedessä. Meitsi on vähän perehtynyt asiaan. Tuli tämmönen teoreettinen tiedä. Joo, 10% enemmän tuota. Valiks kertaa? Jompikumpi. Kuitenkin 10 kertaa enemmän tuota suolaa. Maistetaan vähän. Oh. Tää on todella suolasta. Ai että. Sinne meni. Tää on niin sketsin tuntusta.
Ei tarvitse tehdä mitään, sä pysyt tässä vaan. Ihan sikaa. Tässä vois vaan lukea lehteä, niin kuin porukka tekee täällä. Ja tämän pitäis tehdä vissiin hyvää niin kuin iholle ja tälleen. Toivotaan. Oikeesti, mitä? Miten voi? Nice! Jos haluatte löytää jotain sellaista, mitä missään muualla maailmassa ei ole, niin kannattaa tulla tänne. Uhuh, mutta on niin kova oikeesti. Mä en tiedä näkyyks mun seläs. Mä makasin tossa äsken, niin... Ai että, tää tuntuu kuin olisi jotain lasia seläs, kun on tää suolaa seläs, mutta... Wow. Mä sanon vaan, että wow, oikeesti. Mikäs tässä chillailessa? Auringon laskussa, kuolella merellä. Ai että, tää on ihanaa. Mua sattuu ihan joka paikkaan. Sitten ette voi... Te ette voi kuvitellakaan kuin kovaa suolaa. Ja vähän näkyy, että se punottaa. No näytä sun käsii. Joo, ihan verillä. Tilakkaa kanava, koska mä oon valmis tekemään mitä vaan kontentin eteen, niin kuin te näette. Että oikein sattuu ihan sikan. Niin terävää, tää on niin terävää. Sitten tää voi kuulostaa oudolta. Mä en itekään olisi ikinä ajatellut suola voi olla tällaista, mutta tää on niinku oikeesti kuin jotain... Lasin sirpaleilla, niin. Joo. Kun mä makasin tuolla, musta tuntuu, että mä oon lasin sirpaleilla. Mä halusin vaan hyvän kuvan, toivottavasti tuli edes hyvä. Mutta oikeesti tää näkymä, mikä täällä on, tää on ihan kuin toiset planeetalta. Tällaista ei oo missään muualla, sen mä voin luvata. Nyt on niinku oikeesti saatu suolaa haavoihin ihan huolella, että vesi on niin suolasta ja kaikki haavat, ai että kun kirvelää, mut oli kyllä silti vörtti kokemus ihan täysi. Varmaan oikeesti yksi upeimpia paikkoja, missä mä oon ikinä ollut. Ihan sanoin kuvailematon, mut nyt on taas niin hullu nälkä, ei ole syöty tänään melkein mitään, joten tuolla näkyy mäkkäri. Joten kyllä se tiedetään, mihin me nyt mennään syömään sitten. No, tän kerran. Tän kerran. No niin, äkkiä sinne. Kiva, kun olitte meidän mukana. Jep. Kiitti. Moi.